Helsingin akvaariokeskus on vuodesta 1998 asti toiminut täysin akvaarioihin ja kaloihin keskittynyt liike Helsingin Ruoholahdessa. Akvaarioalan valikoima liikkeessä on Suomen suurin. Haetpa sitten perusakvaariosettiä tai kaiken kattavaa luksusvarustelua haluamasi löydät täältä. Kalavalikoima on mahtava. Siihen kuuluu karppikalat, tetrakalat, monnikalat, hammaskarppikalat runsaine alalajikkeineen ja muista vesieläimistä ravut, sammakot ja kotilot. Kuten akvaarioiden ja kalojen on kasvivalikoimammekin lajimäärältään Suomen laajimpia. Tutustu myös nettikauppaamme, kauttamme mahdollista saada myös kuljetus. Akvaarioalan ammattilainen, akvaarioisi puolesta, Helsingin akvaariokeskus.